Erilaiset ihmeitä lupaavat aineet ja vimpaimet ovat tuttu ilmiö autotarvikemarkkinoilla. Jotkut niistä toimivat jotenkin, aika monet eivät. Jokin aika sitten Puskurin otti yhteyttä öljyn sekaanpantavan aineen edustaja, joka väitti, että heidän käsittelynsä jälkeen autolla voi vaikka ajaa Helsingistä Tampereelle ja takaisin ilman öljyjä. Väite oli hurja, vaikka aine on venäläisen sotateollisuuden peruja. Koetta varten aineen edustaja hankki vähän yli 200 000 kilometriä ajetun, hyvin huolletun Ford Sierran. Me pyysimme tekniseksi avuksi Haagan ammattioppilaitoksen, jossa Sierran moottorista mitattiin ennen kokeen alkamista sylinterien halkaisija ja muoto, nokka-akseli, puristuspaineet ja päästöt. Tässä se nyt näyttäisi olevan se 300-osaa. Sitten moottori sinetöitiin. Aine kaadettiin moottoriin öljyn sekaan ja kokeen teettäjä ajoi autolla 800 kilometriä. Lenkin aikana lisäaineen oli määrä tehdä tehtävänsä. RVX:n toiminta perustuu siihen, että kun RVS-teknologia on magnesium-silikaattipohjainen yhdiste ja se tuodaan metallisille kitkapinnoille, niin se hyödyntää tämän kitkan aiheuttaman lämmön ja kuumuuden, jossa magnesium palaa. Tätä silikaattikomponentti vapautuu ja yhtyy raudassa olevaan rauta-atomiin. Aine siis tarttuu moottorin kuumiin rautapintoihin, juuri niihin, joita moottoriöljy voitelee ja jäähdyttää. Aine siis tekee metallipinnoista liukkaita, joten voitelun tarve vähenee ja kitkan aiheuttama lämpörasitus pienenee. Mutta estääkö se moottorivaurion, jos ajetaan ilman öljyä? Käsittelyn jälkeen moottorin puristukset sekä tyhjäkäyntikierrosluku olivat nousseet. Pakokaasumittauksessa jouduimme odottamaan öljyn lämpenemistä poikkeuksellisen kauan, eli jotain aine oli saanut aikaan. Öljyt laskettiin pois, tutkimme kaikki moottoriin tulevat letkut sekä kurkistimme öljypohjaan, jotta mahdolliset vippaskonstit moottorin lisävoitelun järjestelyistä paljastuisivat. Mitään ei löytynyt, kyseessä oli aivan tavallinen Fordin moottori. Sitten vain nokka kohti Tamperetta ilman öljyä. Auto tuntuu kulkevan normaalisti, mutta hirvittää katsella öljypaineen varoitusvaloa. Kuinkakohan pitkälle tässä päästään? Moni automies veikkasi, että moottori kestää korkeintaan 40 kilometriä. Ajamme tasaista 8-90 nopeutta, jalka koko ajan kytkinpolkimella valmiina äkillisen moottoririkon varalta. Kehä 3 jää taakse, matka jatkuu moottorin lämpöjen pysyessä normaalina. Muutaman asteen pakkanen auttaa jonkin verran moottorin jäähdytystä. Hämeenlinnan jälkeen tulee jo tunne, että aine selvästi vaikuttaa. Muuten ei oltaisi näin pitkällä. Mutta sitten Tampere jo melkein siitää horisontissa, kun moottorista alkaa kuulua laahaavaa ääntä. Takanamme ajavassa kuvausautossa haistetaan selvä palaneen kärry. Kurvaamme sivutielle ja nostamme konepellin. Nopean pohdinnan jälkeen päätämme antaa moottorin jäähtyä, lisätä öljyä ja ihmeainetta, jotta moottori palaisi ennalleen sekä ajaa takaisin Helsinkiin. Kotimatka sujuu ongelmitta, auton moottori herkistyy selvästi 50 kilometrin ajon jälkeen. Haagassa tutkimme autoa. Nokka-akselin päätytiiviste oli pettänyt ja siitä oli roiskinut jonkin verran öljyä. Mittaamme puristuspaineet, vaihdamme tiivisteen. Sierralla on nyt takana 160 kilometriä ajoa ilman moottoriöljyä. Sen jälkeen sillä on ajettu 450 kilometriä niin sanottua palautumisajoa. Ennen starttia sinetöimme moottorin, nyt murramme seitentin ja nostamme sylinterikannen pois. Auto oli ollut koko ajan koeajajan hallussa tai Haagan oppilaitoksessa lukkojen takana. Kukaan ei päässyt sitä sormeilemaan. Sierran venttiilikoppa on nostettu ylös. Sieltä paljastui lähinnä erittäin kuumana käynyt
nokka-akselin pää ja siitä sulanut tiiviste. Nokka-akseli itsestään näyttää todella hyvältä. Huomaa, että se on kuumana käynyt, mutta kulumaa ei ole. Jännitys tiivistyy. Kohta nostamme sylinterikannen pois ja näemme, missä kunnossa on moottori. Täälläkään ei ole mitään suurempaa kulumaa tunnettavissa. Sylinterin hoonausjäljetkin näkyy vielä tuolla, eli kuluma on hyvin vähäistä. Mutta se täytyy mitata vielä, niin sitten vasta saa lopullisen varmuuden. Nokka-akselin päätylaakerin havaittiin kuitenkin leikanneen kiinni. Johtuiko se tiivisteen pettämisestä ja liian pääsystä laakeriin, vai paloiko tiivisteen laakerin leikattua kiinni? Syytä ja seurausta ei voinut varmasti päätellä. Varmaa on se, että moottori ei normaalisti kestä 160 kilometrin ajoa ilman moottoriöljyä. Tämän testin tarkoitus ei ole missään nimessä se, että joku yksityinen ihminen lähtisi ajamaan ilman öljyä, vaan tällä on vain pyritty osoittamaan, että ääriolosuhteissa voidaan ajaa ilman öljyä ja osoittamaan myöskin se, että todella tätä metallin kitkapinnan muokkautumista tapahtuu. Kevään hyötyliikunta, renkaiden vaihto alkaa olla käsillä ainakin etelässä. Autonasentaja Pia Knaster saatiin huoltohallistaan pihan puolelle näyttämään, miten renkaiden vaihto suttaantuu sutjakasti.